Täällä odotellaan naisten kiekonheiton alkua ja edessäni seisoo Anssi Mäkinen, Sanna Kämäräisen henkilökohtainen valmentaja ja kiekon lajivalmentaja. Ennakkoon Sanna on mennyt tällä kaudella taas eteenpäin, niin missä tai millä osa-alueella erityisesti on otettu sellaisia askeleita, että metrejä ja senttejä on tullut lisää? No lähinnähän nyt kehitysalue on ollut niin kuin aika laaja, eli urheilijan terveys, kaikki valmennuksen ulkopuoliset asiat otettu paljon paremmin huomioon. Ja sitten harjoittelun sisällä erikoisvoima, lajiharjoittelu, erikoisharjoittelu, sitä on lisätty. Ja siinä on tullut ne suurimmat nousut tällä hetkellä ja se tavallaan sen tuloksen on tuonut tullessaan. Naisten kiekonheiton finaali alkaa tuota pikaa kohta puoleen, niin minkälaista kilpailua ennakoit ja mikä olisi Sannalle tärkeää tässä kilpailussa? No tärkeää on se, että jos ajatellaan Zürichin EM:iä, niin kolmella ensimmäisellä kierroksella 5-7, 5-8, sillä ollaan Zürichissä finaaliskarsinnassa, eli tasasta hyvää heittämistä, ilosta heittämistä, nautitaan kiekonheitosta. Sitähän tämä on. No niin, jäädään odottelematta, kilpailu alkaa. Kiitoksia. Kiitos. Ja 10 kilpailua. Näin. Siitä sitten todella naisten kiekko käynnistyy. Ja Katri. Verryttelyheitto Kämäräiseltä vielä. Kyllä. Me katsotaan nyt ihan rauhassa tästä näin todella. Verrytellään kaikessa rauhassa. 56-50. Niin, siinä esimakua vähän siitä, että se 60 metriä tänään tulee sieltä. Tekee tuolle mestaruuskamppailulle, se on selvä. Kyllä, ja kun tässä katsotaan vielä hetken kuluttua nämä ajat, niin saadaan vahvistus siihen. Ja todella 27.85 on tuo Mia Kurpan aika. Ja sitten pääsemme mukaan tähän naisten kiekonheiton loppukilpailuun. Kämäräinen heitti täällä kenttäynnätyksen eilen karsinassa 57.25. Lapillehan Venonaisen heitto tässä näin. Limppu lähtee ja se kantaa 56 metriä suunnilleen tuo Sannan aloitus tässä kisassa, kiekkokisassa. Vahva aloitus Kämäräiseltä. Ja sitä erikoisvoimaa on haettu ja tässä näkyy tulos 55-77 ja menee kirkkaasti kärkeen. Kumulaisen toisena, Hirvonen kolmantena. Joo, Sanna kohdistuu nyt jo odotuksia Euroopan mestaruuskisojen suhteen. On kokemusta jo vähän sen kaksi Euroopan mestaruuskisojen verran. Barcelonassa ja Helsingissä hän karsiutui Euroopan tilaston 17 tällä hetkellä, mutta edellä Euroopan mestaruuskisoissa hopeaa tuloksella 13-67. Ja nyt on kyllä sellainen kunto päällä, että tuo ennätys on mahdollista tehdä. Ja sitten Tanja Komulainen kiekon heitossa toinen. Heittokierros 52-92 tuli ensimmäisellä ja tässä suunnilleen samoille luvuille ei taida parantaa tässä Tanja kilpailussa, jossa keulilla on Sanna Kämäräinen tuolla ensimmäisen kierroksen heitolla 55-77. Tanja Komulainen toisena ja nyt tässä ei paranna. 52-92 tulee edelleen pysymään hänen parhaana suorituksenaan tässä tasaista sarjaa. Nainen joka tapauksessa tekee Katri Hirvonen kilpailussa kolmantena 52-60. Mitalissa edelleen kiinni, 9 mitalia jo ennestään, on 3 mestaruutta tietysti myöskin ja hyvässä vedossa on Tanja edelleen. Sanna Kämäräinen, viime vuonna voitto tulos 53-46 ja nyt on takuvarmasti metrikaupalla parannetaan tuota. Jo heitettynä siis 55-77. Ja sinne loistava heitto lähelle 58-59 metriä. Sanna Kämäräinen ottaa kyllä todella vahvan kiinnityksen viimeistään tällä heitolla nyt Suomen mestaruuteen. Erinomaisessa hyvässä heittovedessä Kämäräinen on ja paukauttaa sinne päälle 58 metrin. Nyt oli kiekko loistavassa asennossa ja Sannan kädestä on nähty tänä kesänä jo koko 2000-luvun pisin suomalaisnaisen heittämä kaari. 59-38, eikä kauas jäädä siitä. Tuo on takuu varmasti jo voittoheitto, sen kai uskaltaa sanoa. Hallissahan Sanna heitti hulppeasti 60-67. Kaikkien aikojen tilaston 7. Euroopassa tällä kaudella alittanut. Seurataan Tanja Komulaisen heitto kiekko paikalla myös kolmannelta kierrokselta. Ja sitten takaisin tuohon miesten vitosen kilpailuun. 53 metrin paikkeillehan tässä heitetään. Komulainen heittänyt 52-92 kilpailun kakkospaikalla, mutta Kämäräisen toisen kierroksen heitto oli kyllä sellainen, millä laitetaan käytännössä muille jauhot suuhun. 58-56 kantoi se. Komulainen ei paranna.
viidellä metrillä Louis Poirier on tehnyt pienen kesäeroon Tuomas Jokiseen ja Kuniemiseen Matti Siikkuhuomaan. Roti. Ja sitten takaisin jälleen kiekon pariin. Sanna Kämäräinen ja nyt kyllä tekisi Jouko Järvaa jälleen lainataksemme Nasu Einaria, jos tästä nakuttaisi päälle 60 metriä. 58-56 toisella kierroksella. Se oli jo mallikas, todella mallikas heitto. Ja jälleen lähtee nyt vähän sinne sektorin oikeaan laitaan. Ja 55 metrin päälle edelleen tietenkin tuo toisen kierroksen heitto on parasta Kämäräistä, mitä tänään on nähty. Ei paranna kolmannella heitolla ja astuu vielä heittonsa yli. Kolmantena kisassa on Katri Hirvonen, kun kolmatta heittokierrosta tässä vielä mennään. Ja kuuluttaja Aki Tuovinen taisi sanoa muuten, että tuo Kämäräisen heitto, millä hän 5 tunnin kilpailussa korin 14-14-70 Suomen mestari. Tanja Komulainen ja neljäs heittokierros naisten loppukilpailussa kiekko paikalla. Näitä tasaisesti nakuttaa Komulainen sinne 52 metrin tietämiin. On kilpailussa kakkosena edelleen tuolla avausheitolla 52-92. Sanna Kämäräinen johtaa majesteettisella tavalla 58-56. Ja Komulainen ei paranna tällä neljännellä heittokierroksella. Katri Hirvonen edelleen kolmantena tuloksella 52-88. Pauliina Aalto neljäntenä. Hän on myös heittänyt tänään päälle 50 metriä eli 50-39. Sitten Sanna Kämäräinen ja olisiko nyt se 60 sitten luvassa? Niin, katsotaan. Siinä nainen vielä mallaa tuota heittoa, taisi sanoa come on, ja sieltä sitten rinkiin. Neljäs kierros, 58-56 tuli siis toisella heittokierroksella, ja 60, niin kuin Mika tuossa aiemmin totesi, on tuolla hallissa ylittynyt, mutta nyt katsotaan sitten ne Kämäräisen näytös. Tämä on ollut lapinlahtelainen tuosta noin. Kovassa vireessä on ja aivan keskelle osuu, ja 55 metriä. Hän siinä katselee, että yliastuttuhan se sitten lopulta on tuo neljäs heitto. Tuo korkeus on ylitettävissä ja onhan se ilman muuta. Katri Hirvonen. Niukka paikka. Neljäs heittokierros Katri Hirvosella. Anteeksi, viides tässä, kaksi edellistä yliastuttu. Eikä oikein näytä tälläkään. Ei totisesti näytä tälläkään heittokierroksella kyllä lähtevän. Ja miksi se on tiukka paikka? Sen takia, että vaikka Hirvonen on EM-rajan tehnyt, se syntyi jo 10. päivä toukokuuta Faarossa kilpailussa, joka ei ole Suomen Urheiluliiton luokittelema näyttökilpailu, ja sen takia lisänäyttöjä Katrilta tässä nyt on kovasti odotettu ennen valintaa, ja viime aikojen kisat on ollut vähän heikkoja, että ne on ollut tuolla 51-52 metriä, eikä tämä Kalevan kisa nyt tuo sellaista selkeätä tulosparannusta, jonka varassa sitten valinta voitaisiin tehdä, että varmasti keskustelu ainakin aiheuttaa. Ja 56 metriähän on se karsinta raja, mikä olisi sitten heitettävä. Kyllä, Komulainen, 56 metriä EM-raja. Viidennellä kierroksella Komulaisella tasaista sarjaa. Nyt taitaa jäädä alle 50 metriä, joten Komulainen edelleen kakkosena 52-92, 4 senttiä edellä Hirvosta, ja tässä astuu yli viidennen kierroksen heittonsa. Kiekossa Sanna Kämäräinen ylivoimaisesti pitää halussaan johtoa viidennellä heittokierroksella. Ja nyt se 60 metriä. Kyllähän tässä nälkä kasvaa kaikilla syödessä, kun näitä hienoja kaaria olemme saaneet tänäänkin nähdä ja niistä nauttia. Ja se on hyvä heitto, 57 metrinen. Sarja alkaa olla kyllä komeaa katsottavaa. 55-77, 58-56 ja nyt sinne 57 metrin paikkeelle. Se on jälleen sellainen heitto, että kun se Zürichin stadionilla nakkaa kiekoheiton karsinnassa, niin tuolla hyvin suurella todennäköisyydellä mennään myöskin kiekoheiton loppukilpailuun eli finaaliin, ja nyt alkaa olla semmoista tasasta varmuutta tässä Sannan tekemisessä. Mielenkiintoista hänenkin kohdalla Euroopan mestaruuskisareissu. Siinä niin. Lapinlahden veto tietysti Sannan seura, ja täällä parhaillaan naisten kolmiloikka ja naisten kiekoheitto käynnissä. Ja odottelemme tietysti vielä näitä satasen finaaleja. Toivottavasti semmoinen vielä tässä kilpailussa nähdään. Ja niin kuin Niki sanoi, 13.95 tuo raja, se tuntui todella kovalle kauden alussa ajateltuna, mutta 25 naista sen on kuitenkin tähän mennessä jo tämän kesän aikana tehnyt, joten hyvä kolmiloikkakilpailu Zürichiin saadaan.
Naisten kiekonheitto tulee voittamaan. Sanna Kämäräinen, mitä tekee Hirvosen Katri sitten? On kilpailussa kolmannella sijalla. Pystyykö parantamaan? Tässä Faarossa tuli siis se kauden paras 57-44. Ja ei tuossa... Se menee muuten lähelle 55 Joo. metriä jopa. Nousee kakkoseksi. Kyllä vai? Kyllä, ja tämä tulee tarpeeseen, tämä heitto. Se nyt ainakin alleviivaa sitä, että se kunto ei ole täydellisesti kadonnut 5-1, 5-2, vaan lähes 5-5 tulee tässä. Kyllä, 54-79. Katri Hirvonen nousee kilpailussa kakkossijalle. Olipa Joensuun Katajan naiselta sisukas esitys tänään. Joo, tietysti kaikkein mieluiten se 5-6 on tänään nähty, niin ei ole jäänyt mitään epäselvää noiden EM-rajojen suhteen. Nyt tietysti joutuu katselemaan ja odottelemaan, mihinkä päätökseen valitsijat hänen kohdallaan sitten tulevat. Tanja Komulainen viimeistä kertaa myös tämän vuoden Suomen mestaruuskisoissa rinkiin. 52-92 on pohjalla. Ja ihan hyvännäköinen heitto, muuten nähdään Tanjaltakin tässä viimeisellä heittokierroksella. Onnellinen äiti siinä poistuu ringistä ja kyllä parantaa vielä viimeisellä, heittää sinne 53 metrin päälle tässä kuudennella heittokierroksella. No ei sentään, 51-91 sen verran hämäsi tuo viiva. Ja vielä on tuo pylväskin tuossa edessä ja näin. Komulaisen parhaaksi jää tuo 52-92 ja tänään plakkarin siis jälleen mitali, pronssia. Pitää nuoremmat vielä toistaiseksi takanaan, lähinnä nyt esimerkiksi Sallakosen 19-vuotias kiekoheittäjä tämä lupaus. Taitaako olla neljäntenä tällä hetkellä? Kyllä. Salla, kyllä. Ja Sanna Kämäräinen on Suomen mestari kiekon heitossa odotetusti 58-56. Ja tuo heitto syntyy toisella kierroksella. Löytyykö vielä paukkuja tähän viimeisen kierroksen heittoon? Edellisellä kierroksella ihan kelpo heitto, lähes 57,5 metrin. Ja siitä viimeinen hyvä kaari. Ja kiekko lentää yli 55 metriä. Pystyykö parantamaan? Se on ihan siinä haminoilla nyt. Ei varmaan paranna, mutta sinne 5-7 ja alleviivaa tämmöistä varmaa heittokuntoa. Että tähän kisaakin tuli kolme pitkää heittoa ja ne on kyllä sillä tavalla hyvä asia, että tämmöistä varmuutta on, että toi sarja on kyllä upea. 58-28. No ei se kaukana ollut ei, kyllä joo. Sitä parantamisesta. Joo, hienoa sarjaa heitti tässä Kämäräinen pari. Yliastuttua tuohon keskelle kolmas ja neljäs, mutta todella 58-56 on Sanna Kämäräisen voittotulos kiekon heitossa ja tässä viimeisellä kierroksellakin paukkuja oli sopivasti. Hyvin sai tukea yleisöltä ja sieltä sitten onnitteluja satelee. Samalla kun tuloksiin päästään, niin miten Mika uskot tuo Hirvosen 54-79 viimeisellä heittokierroksella, mihin se johtaa Urheiluliiton valinnoissa? No kun sillä ei ole Lehtimäen uskomisen kanssa mitään tekemistä, niin en rupea tässä spekuloimaan asiaa. Jätetään se niiden huoleksi, joiden valinta täytyy tehdä. No miten sä toimisit? Ottaisitko kuitenkin mukaan? No en joudu sitä tilannetta tekemään, että se täytyisi tietysti peilata kaikkien niiden muiden rajatapausten suhteen, joita siellä on tarjolla. Että se linja täytyy tietysti olla yhtäläinen ja siitä tai valitsijat varmasti pitää huolta. Sanna Kämäräisen valmentaja Anssi Mäkinen, onnittelut myös sinulle. Sanoit ennen kilpailun alkua, että tarvittaisiin semmoinen reipas 58 metrin heitto ja niitä tuli nyt kaksi. Minkälaisia heittoja ne olivat? No mitta ihan ok, mutta teknisesti tosi huonoja. Että kyllä tässä niin kun, nyt urheilijalla on kone kunnossa, mutta pikkasen teknisesti vielä on parannettavaa, että se pitkä heitto on vielä tulollaan. Että kyllä mä tyytyväinen on kolmella ekalla kierroksella. Tuli se 5-8, lupaa hyvää karsintaa, mutta on siellä paukkuja vielä tosi paljon tulossa. Niin se maaginen 60 metrin raja, sitä ei olla vielä nähty. Minkälaisen heiton se vaatii ja kuinka tärkeää se 60 metriä oikein on? No se vaatii hyvän heiton. Sanna on sen kerran heittänyt hallissa. Hän tietää, miten heitään 60 metriä. Ja ulkona pitäisi saada vähän tuuli lisää, olosuhde lisää, niin kyllä se nyt vähän siellä niin kuin on pienä taakkana, että kyllä se pitäisi sieltä mahdollisimman nopeasti saada puhkottua ulkonakin, niin sitten voisi tulla pari metriä lisää. Että kunnon puolesta nyt ollaan ihan hyvällä mallilla, mutta ei ihan natsaa vielä kohdalle. No ehkäpä Zürichissä, mennäänpä EM-kisoja kohti, kiitoksia. Kyllä, kiitos. Aika tiukkaa tekstiä sinne valmentajalta. Kyllä, mutta 60 Zürichissä, niin se on aika mehukas kyllä. Että teknisesti näyttää hirveältä, mutta kone on kunnossa. Tulos oli silti tänään tietenkin kova. Mä vähän haukuin, että oli huonoja heittoja. No siinähän se tuli sitten. Niin oli.
Ei yllätä, sano urheilija. Positiivisen kriittisyyden kautta mennään eteenpäin. Onnittelut Suomen mestaruudesta. Valmentajalta tuli heti kisan jälkeen vähän kritiikkiä tekniikasta, mutta miten sä itse arvioisit tuota sarjaa? No kyllä mä valmentin varmaan ihan oikeassa siinä, mutta siinäkin huolimatta oli mun toiseksi paras kisatulos ulkona koskaan, että kyllä mä siihen oon nyt tänään aika kyllä onnellinen siitä. No jos puhutaan noista heitoista ihan teknisesti, niin miltä ne tuntui sun mielestä? No ei ne nappisuorituksia missään nimessä kyllä ollut, mutta on varmaan ihan hyvä kunto kuitenkin tällä hetkellä ilmeisesti, että ei tarvii nappisuoritusta 5-8, niin kyllä se silloin voisi tietysti ajatella, että kun saa tekniikan ihan pelaamaan kunnolla ja nasahtamaan kohdalle, niin voi olla ihan kaukana. Ja sarjahan oli varsin tasainen ja sieltä tuli pitkiä heittoja heti alkuun. Antaako se sulle lisää itseluottamusta Zürichiä ajatellen? No totta kai, koska kyllä sitä niin kuin tänä kesänä on vähän yritetty katsoa aina sitä kisan 3 ensimmäisen heiton tulosta, koska se on kuitenkin se, mihin karsinnassa tavallaan, mikä tulee eteen, niin se on tavallaan, mihin kannattaa vähän harjoitella. Kiitos paljon. Kiitos. Sitten varmaan tuonne.